seuraamaan Suomen ratautunut kovatasoista Finrace-sarjaa. Kauden ensimmäinen osakilpailu nyt takana ja nyt olemme tulleet tänne Hämeenlinnaan legendaariselle Ahveniston moottoriradalle. Rata ympäröivät metallikaiteet ja Ahveniston sanotaan olevan Suomen yksi haastavimmista kilparadoista. Mennään siis katsomaan, miten kuskit selviytyvät kauden toisesta osakilpailusta. Kyllä Ahvenisto on tosiaan Suomen moottoriratojen kuningas. Täällä ovat kasvaneet monet maailman mestaritkin. Noin 3 kilometriä pitkä rata, suuria ei juuri ole. Kyllähän tämä on yksi maailman mahtavimpia ratoja. Itse on ajanut Euroopassa ja Pohjoismaassa hyvin monella radalla. Niin täällä on korkeuseroa ja nopeita mutkaa ja tiukkaa mutkaa ja niin edelleen. Niin tämä on kuskille hirmu antoisa paikka. Tosi vaihteleva rata ja vaikea saada auto toimii jokaisessa mutkassa hyvin. Mutta myös kuskin rata. Että on niinku hyvät kuskit pärjää täällä. Tosi mielenkiintoinen, aika haastava, että se ei anna anteeksi yhtään, kaiteet on ihan vieressä. Siis todella siis mukava, mutta tietysti haastavakin, että mut tykkään, kyllä ihan mukava. Täällä pitää uskaltaa ajaa ja löytää linja kohdalle, että tossa on muutama tai yksi oikeastaan paha paikka, missä pari sekuntia on ihan katvetta, että et näe mitään, että sit vaan pitää luottaa, että niin se mutka siihen ennallaan on ja siellä ei ketään ole. Että varsinkin tuossa Legendsissä, niin siellä istutaan niin alhaalla ja sieltä ei meinaa nähdä tosiaan, että mikä mutka taittuu. Että nypyn ylityksen jälkeen pitää hetken aikaa vielä pitää lämä tiskissä ja sitten polkaista jarrua ja taittaa se mutkaan sisään. Ja sitten pidetään irti kaiteesta loppumatka. Ja aloitetaan kisatapahtumat Formula Fordeilla. Avausviikonlopun jälkeen Matias Köykkä johtaa maksimipistein Motoparkin tupla voittajana. Hieno tilanne lähtee tähän Ahveniston kisaan. Joonas Lappalainen luokan ruukkikuski SM-pisteissä toisena. 10 pisteen johtoasemasta tänne Ahveniston osakilpailuun. Millä taktiikalla lähdet tähän? No nyt on kolmosruutu ekaa kisaa, että siitä on hyvä kyttäällä vähän mitä Joonas ja Oskari lähtee ja toivottavasti pystytään poimimaan sitten ne kaksi siitä kisassa. Että haastava aika jo oli, että ei päästy hirveästi harjoittelemaan kuivalla, niin ihan ok siinä. Joonas Lappalainen, Formula Fordin paalupaikalle, millä mielin lähdet kilpailuun? No ihan hyvillä mielin, että nyt on saatu vauhti ihan kohdalle molemmilla kelillä, että sateella ja kuivalla, että vielä koko ajan paranee ajo ja siitä niin, että hyvin fiiliksi lähdet. Viikonlopun ensimmäinen startti, Joonas Lappalainen siis paalupaikalla, rinnalla Oskari Kurkisuonio. Ja toiseen riviin Matias Köykkä SM-sarjan pistekärki siis. Ja ruudussa 4. Jani Vileen. Eturivin kavereiden ikä on muuten melkein sama kuin auton numerot. Lappalainen 15 vuotta, Kurkisuonio 20, Köykkä 17. Vileen on sitten liki 30. Siitä lähdetään. Lappalainen kuvan oikeassa reunassa. Sutiiko vähän? Tullaanko sieltä takaa heti ohi? Ei kyllä. Kyllä Lappalainen pitää kärkipaikkaansa ensimmäisen mutkaan. Sitten nuoremmien kyytiin. Tästä saa hyvän käsityksen, millainen rata Ahvenisto on. Hienoa menoa lappalaisella letkan kärjessä. Ja kyllä näillä Fordeilla erittäin kovaa ajetaan. Lappalaisen paalupaikkakierros oli 1.18, kun rataennätys, se on Keke Roosbergilla 1.10, ajettu 80-luvulla. Williamsin Formula 1 autolla näytösajossa, siis vain 8 sekuntia nopeampi kuin Lappalainen. Toki ykköselle tämä on vähän hidas ja ahdas mikkihiiri rata tämä Ahvenisto. Lappalainen pahtaa karkuun. Kurkisuonio, hän ajaa kotiradallaan ja on toisena, Köykkä kolmantena ja Miika Hirsimäki on noussut nyt kilpailussa neljänneksi. Ja kohta tulee kierros täyteen, hyvää menoa! Kestääkö kartingissa hyvin menestyneen nuoren lappalaisen kypärän sitten tämän tilanteen, että painetaan Ahvenistolla kärjessä, ja kyllä varmasti kestää sen verran monissa kartinkisoissa tosiaan maailmalla. Kaveri on jo nuoresta iästä huolimatta ehtinyt kiertää. Tilanne takana muuttumaton. Köykkä on ajamassa tällä menolla palkinto korokkeelle. Lappalainen ja Kurkisuonio siis vähän karussa. Kärki kolmikolla, muutama auton mitta toisiinsa eroa. 10 kierroksen kilpailu, tietysti miten renkaat kestävät. Vähän näytti tuo lappalaisen meno aiemmin aliohjaavalta. Auto puski ainakin tuon Inkar-kameran kuvan perusteella. Jos vielä muuten palataan tuohon Keke Roosbergiin, niin hän ei ole tokikaan ainoa ykköstä maailmanmestari, joka on Ahvenistolla ajanut. Mika Häkkinen tietenkin, ja 60-luvulla myöskin ovat Ahvenistolla ajaneet muun muassa Formula 1-mestarit Graham Hill, Niki Lauda, Jim Clark ja Jack Brabham. Ja kyllä täällä on mestareita nähty. Hyvältä näyttää tämä lappalaisen meno, viimeinen puristus vielä, ruutulipun mies on valmiina.
Oi, miten sisältä ottaa lappalainen sinne ajolinjan. Ensimmäinen voitto, uran ensimmäinen voitto Formula Fordissa. Se tulee tässä. Oskari Kurkisuonio on toinen. Ja hyvää balsamia sitten Motoparkin ensimmäisen laidun keskeytykselle Kurkisuoniolle täällä kakkossiellä. Matias Köykkä kahden voiton jälkeen. Nyt sitten uutta nousua vääntämään tämän kilpailun sieltä kolme. Onhan tää aika hieno tunne, että aika paljon töitä ollaan tehty ja nyt ollaan päästy sille tasolle, millä ollaan haluttu, että voitto on nyt aika tärkeä tässä vaiheessa. Voittoa lähtiin hakemaan, se ei harmittavan lähelle, niin vähän harmittaa. No ei se paljon lämmitä Koumosia, että lähdin siinä heti kärjestä haastaa, sai ihan hyvä startia, lähdin siinä Joonasta ja Oskari haastaa, mutta sitten jäin kolmoseksi ekan mutkan jälkeen ja se oli oikeastaan sitten vaan maaliin tuomista, että ei ollut kyllä asiaa kärkeä tänään. Viikonlopun toisessa startissa Matias Köykkä johti, mutta joutui keskeyttämään teknisen vian vuoksi. Miika Hirsimäki voitti, Kurkisuonio jälleen toinen ja Ilari Hakanen toisen startin kolmas. Lappalainen oli värikkään kisan neljäs ja S-pisteessä on tasaista. Lappalainen nousi kärkeen ohi Köykän. Ja tästä sitten